Yes. Tervetuloa avoimen oppimisen webinaarisarjan viidenteen. Eli meillä on tuossa ollut viiden webinaarin putki päällä niin sanotusti. Eli on ollut tuossa vielä ihan näkyä, että mitä erilaisia webinaareja on ollut saavutettavuudesta ja avaamisesta AOE:ssa. Ja päivämäärät saattaa, mutta ne ei pidä kaikki paikkaansa, mutta sillä ei tässä hetkessä enää merkitys. On ollut esimerkki oppimateriaalin avaamisesta ja sitten noista uusista suosituksista, vastuullinen avoin oppiminen, avointen oppimiskäytänteiden, oppimisopetuskäytänteiden laatukriteerit. Ja tänään on nyt sitten vuorossa webinaarisarjan viimeinen webinaari tälle keväälle, niin avointen oppimateriaalin laadusta ja yhteiskehittämisestä. Minä olen Kaipa Senterhi ja tuun tuolta, niin kuin tuossa nyt lopussakin näkyy, niin SAMKilta, Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulusta. Ja vedän hostaa nyt tätä sen verran tähän alkuun, että vähän tuosta avoimen oppimisen laadusta voitaisiin käydä ensin ihan muutama asia ja sitten päästä päivän päätähdet esiin. Eli kuullaan, että miten tämä vuoden 2023 palkittu avoin oppimateriaali, huijataanko minua, huijanko minä muita, valetiedon tunnistaminen, niin siitä kuullaan sitten Kaisa Puttosen, Leena Elennyksen ja Riitta-Liisa Karjalaisen kertomana ja sitten vähän varmaan ehkä siellä tulee ammattikorkeakoulukirjastojen yhteistyöstä, miten on tehty siellä näitä avoimia oppimateriaaleja yhdessä, niin kuin tämäkin palkittu työ tai oppimateriaali. Ja sitten ihan lopuksi voitaisiin ottaa sinne kysymyksiä ja keskusteluja. Eli tämä tosiaan tallennetaan tämä tilaisuus. Ja nyt muistaessani heitän tuonne chattiin, kun sanoin äsken, niin laitan nyt tuonne avoimen tieteen webinaari YouTube-kanavalle linkin, eli sieltä löytyy niistä webinaareista, mitä äsken tuossa luki, niin niiden tallenteet. Ja myös sieltä avointen oppimateriaalin kirjastosta nämä löytyy. Jeps. Ja chattiin voi laittaa koko ajan kysymyksiä sinne ja kannattaakin kirjoittaa muistiin, jos tulee mitä. Mutta varmaan voitaisiin tehdä silleen, että otetaan sitten loppuun tosiaan tuo kysymyskeskusteluosuus. Eli ihan lyhyesti avoimen oppimisen laadusta nyt tähän niin kuin pohjustukseksi, koska ne laatukriteeristöt ja muut on siellä taustalla kuitenkin ollut, kun yhdessä tehdään, ja ehkä varsinkin, kun yhdessä tehdään näitä avoimia oppimateriaaleja. Eli täällä avot-koordinaatiossa on tehty kaksi avointa oppimista ja opettamista tukevaa suositusta. Eli avoimien oppimis- ja opetuskäytännön laatusuositus, joka on valmistunut viime vuonna, ja sitten avoimien oppimateriaalien laatukriteeristö, joka valmistui 2021. Ja minä olen vetänyt näitä kumpaakin ryhmää, sen vuoksi olen tässä puhumassa nyt näistä itse. Ja ehkä näitä nyt semmoinen yksi yhdistävä tekijä ainakin on, että näissä kummassakin huomioidaan niin kuin tavallaan kolme tasoa aina, eli organisaatio, opettaja ja oppija. Ja mehän puhutaan oppijasta sen takia, että myös tämmöinen jatkuva oppiminen, elinikäinen oppiminen otetaan huomioon, että ei tarvitse olla kiinnittyneenä mihinkään erilliseen oppilaitokseen tai organisaatioon välttämättä, jos joku siihen kiinnitti huomiota. Näistä oli tosiaan omakin webinaari, eli en käy näitä hirveän tarkkaan läpi, mutta ihan semmoisena vähän taustana ja muistutuksena ja tiedoksi, jos ei ole vielä tutustunut näihin. Eli tämä nyt avoimen oppimis- ja opetuskäytännön laatusuositus, mikä viimeisimmäksi on valmistunut, niin ylipäätään tämän ajatus on se, että se tukee jo niitä olemassa olevia käytänteitä tehdä sitä opetusta ja oppimista avoimeksi. Eli tuetaan sitä entistä avoimemmaksi saattamista, koska paljonhan on jo sitä semmoisia niin kuin käytänteitä organisaatioissa, korkeakouluissa, että jo jaetaan ja tehdään yhdessä, niin se on jo sitä avoimuutta joka tapauksessa. Suosituksessa on painotettu tämmöistä niin kuin eri toimijoiden aktiivista roolia, niin kuin miten ne käytänteet toteutuu. Opettajan kohdalla on niin kuin enemmän se heidän oma toimijuutensa siellä taustalla. Ja sitten organisaation vastuulle on siellä annettu, niin kuin monissa muissakin näissä, mitkä on tässä avoimen tieteen koordinaatiossa syntyneitä suosituksia, niin että se organisaation vastuulla on sitten kuitenkin se mahdollistajan rooli, että siellä on ne tarvittavat resurssit ja tuki toteuttaa sit erilaisia avoimia käytäntöjä. Ja nimenomaan organisaation kohdalla lähtee sieltä linjauksesta, avoimen oppimisen linjauksesta lähtevät laadukasta käytäntöön viemistä edistävät asiat. Niitä on ihan semmoiseen listamuotoon tehty siinä suosituksessa. No sitten taas opettajan oppijan osalta tarkastellaan sitä laatua niin kuin sekä oppimisen että opetuksen prosessien kautta. Eli ihan sieltä niin kuin suunnittelusta
toteutuksen ja tekemisen arvioinnin ja jatkokehittämisen kautta. Ja sitten näihin on vielä lisätty 4 tämmöistä ulottuvuutta: vastuu, saavutettavuus, yhdenvertaisuus ja jakamisen kulttuuri. Tästä on tehty semmoinen ruudukko, taulukko, matriisi, mitä voi sitten tarkastella. Mutta näistä tosiaan löytyy sieltä avoimen tieteen sivujen kautta vaikka sitten enemmän tarkemmin tietoa. Tämä on vain tämmöinen tosiaan hyvin lyhyt briefi näihin. No sitten avoimen oppimateriaalin laatukriteeristö, mikä syntyi silloin aiemmin. Tämä on myös tehty semmoiseksi matriisitaulukkomaiseksi. Ja siellä on haettu 5 tällaista pääkriteeriä, ja näille on sitten erinäinen määrä erilaisia osatekijöitä, mitkä niin kuin täydentää sitä. Ja sitten nämä on vielä jaettu kriteeristö niin 3 eri tasolle: perus, kehittynyt, edistynyt taso, ja se on kumuloituva, eli kaikki asiat sitten pitää toteutua siellä edistyneellä tasolla. Mutta esimerkiksi perustaso on jo aika hyvä, että siinä on jo aika paljon sitten huomioitu ne tietyt nimenomaan avoimuutta tukevat asiat. Ja ne 5 pääkriteeriä näkyykin tuossa, eli on sisältö, oppimis- ja opetusmenetelmät, käytettävyys, saavutettavuus, löydettävyys, jakaminen ja elinkaari ja muu. Totta kai ne menee aika paljonkin ja jonkin verran päällekkäin ylipäätään sen semmoisen hyvän pedagogisen lähestymistavan pedagogiikan kanssa ja ihan normaalia opetuksen suunnittelua ja muuta, mutta siinä on pyritty löytämään vaikka sisällön osalta sellaisia asioita, mitkä nyt on nimenomaan siinä avoimuudessa vielä ehkä korostuu, että tulee tärkeämmäksi. Ja sama näissä kaikissa muissa, että ehkä noista noin 2 viimeistä on varsinkin sellaisia, mitkä siihen avoimuuteen liittyy kiinteästi. Eli että se on niin kuin helposti löydettävissä, ja siellä on esimerkiksi käytetty vaikka CC-lisenssiä kertomaan siitä sille käyttäjälle, että millä tavalla sitä voi levittää eteenpäin tai muokata. Tai elinkaaren muokattavuuskohdassa myöskin tietysti korostuu sit se. Niin ehkä nämä on sillä tavalla niitä enemmän vielä, varsinkin se avoimuuteen liittyviä. Mutta ne oli ehkä nyt vaan semmoinen muistutus, että tämmöisetkin on olemassa, koska en todellakaan ajatellut tässä itse puhua kovin pitkään, kun meillä on hyvät esiintyjät esitys tulossa. Joten minä painan täältä Eskeä ja taidan ottaa tuon jaon pois päältä. Ja ei sieltä New Share, ja nyt kato, nyt menee ihan mihin sattuu. Jaon pois päältä ja antaa Kaisalle, Leenalle ja Riitta-Liisalle. Uskallan teitä nyt ihan näin etunimellä tässä kutsua, niin ne sattuneesta syystä. Niin puheenvuoron, että areena on teidän, olkaa hyvä. Kiitos Terhi. Mä oon nyt luvannut olla täällä vähän koneen käyttäjänä, niin katsotaanpas tuosta, mitä lähtee tulemaan. Ja vielä tuolta esitystilaa. Niin. Jos nyt näyttää asialliselta, näyttääkö? Kutakuinkin ilmeisesti. Joo, esitysmoodiin vielä, niin hyvä tulee. Itse asiassa mulla on esitysmoodissa, mutta mitenköhän muille sitten näkyy? Ei näy vielä esitysmoodissa, eli nyt näyttää sitä joko toista näyttöä tai... Näkyykö nyt? Ei ole vieläkään. Näen kyllä, että yritit sen laittaa siihen, mutta se jostain syystä ei lähde täällä meille näkyy. Mäpä saatan uudestaan tuon sharein. Se joskus aina vähän kiukuttelee. Mitäs nyt näkyy? Nyt näkyy. No nyt. Joo, piti Hyvä. vähän potkia. Joo, kiitos Terhi. Olisin varmaan häikästänyt, jos olisi kovin virallisesti tämän avannut tämän tilaisuuden meidän esittelyn tänne stakelle, verkkostakelle huikkinut. Ehkä ihan lyhyesti. Tosiaan mä olen Leena Elenius ja tuun Seinäjoen ammattikorkeakoulusta, yksi tässä nyt mukana olleista ja tekijöistä. Joo, Ja ja. täällä on sitten molemmat, Kaisa ja Riitta-Liisakin mukana.
Joo, siis Kaisa Puttonen ja Laurean ammattikorkeasta. Ja Riitta-Liisa Karjalainen Kajaanin ammattikorkeakoulusta. Ja Pienoisen työnjaon perusteella niin Riitta-Liisalla olisi Joo. ensimmäinen Minäpäs vuoro. otan tästä slaidista kopin. Eli tässä vähän kerättiin tätä taustaa ja historiaa. Aikanaanhan meillä oli olemassakin yhteistä verkkomateriaalia ammattikorkeakouluille, joka tehtiin silloin hankkeena, ja nyt mulla hävisi päästä se nimi, mutta suurin osa varmasti onkin tutustunut ja muistaa, mutta tosiaan oli hyvä verkkokurssi ja monenlaista materiaalia, mutta se tehtiin tosiaan hankkeessa, ja niin kuin monesti sitten käy, niin valitettavasti sitten päivitys jäi. Mekin kyseltiin pedagogiikkaryhmässä, että jos sitä olisi voinut lähteä päivittämään, mutta siihen ei sitten enää saatu oikeuksia. Näinhän näille monesti käy. Ja sitten lähdettiin miettimään, tuli eri puolilta paljon toiveita, että olisi tämmöistä yhteistä oppimateriaalia. Lähdettiin suunnittelemaan erilaisia kursseja, mietittiin modulaarista kokoonpanoa, eli vaikka jokainen tai monikirjastoista tekisi jonkun palikan ja niitä sillä tavalla jaettaisiin sitä päivitystä ja suunniteltaisiin yhdessä, tai sitten mietittiin, että otetaanko uusi hanke ja lähdetään näitä rakentamaan, mutta pikkuhiljaa ne ajatukset sitten aina siellä tyssäsi johonkin tämmöiseen käytännön hankaluuteen. Muut kurssit oli silloin siinä vaiheessa myös suuressa huudossa, mutta tosiaan, että kuka tekee, kuka päivittää ja millä resursseilla. Niin sitten jollakin heräs ajatus, että miten olisi tämmöinen kevyt verkostomainen toiminta. Ja kun meillä oli jo valmiina tämä pedagogiikkaryhmä, niin sitten esitettiin, että tänne pedagogiikkaryhmän alle voitaisiin luoda tämmöinen verkosto, johon sitten halukkaat voivat ilmoittautua tekemään näitä materiaaleja ja sitä kautta niin kun saataisiin myös näitä tarpeita ja yhteistä osaamista ja muuta niin kerättyä sitten periaatteessa koko verkostosta. Ja tosiaan tämä sitten käynnistyi ja meillä siinä heti alussa listoilla niin oli varmaan semmoinen vajaat parikymmentä nimeä. Ja tilanne on jonkun verran vaihdellut, mutta me lähdettiin tosiaan tätä tekemään sillä tavalla hyvin, hyvin kevyellä mallilla. Eli että on tämmöinen niin kuin yhteiset kokoontumiset, pedagogiikkaryhmä ehkä vähän niin kuin on siinä sellaisena semmoisena vetäjänä ja aikatauluttajana. Mutta sitten se, että on näitä yhteisiä tapaamisia, joissa varsinkin alussa Terhikin on tainnut meitä kouluttaa näistä laatuasioista. Eli että haettiin tämmöisiä yhteisiä kriteereitä ja tavoitteita ja muuta sille materiaalille, mutta muuten sitten heti alusta lähdettiin siihen, että ihmiset sai itse miettiä, että mikä kiinnostaa, mitä tarvitaan, ja sitten ryhmäytyä aina sen aiheen ympärille. Ja sitten sitä kautta näitä materiaalia lähti syntymään. Ja tosiaan siinä sitten samalla, niin siinä on tullut tätä yhdessä kehittämistä, yhdessä oppimista, tekemällä oppimista, ja hyvin niin kuin monenlaisia asioita, jotka sitten sen ryhmässä tekemisen mukana on tullut. Ja tosiaan tässä ei ole staattisia ryhmiä, eli voi lähteä kehittämään tätä aihetta tietyn ryhmän kanssa ja toista aihetta toisen ryhmän kanssa. Ja ihmisiä on tullut ja mennyt sen tilanteen mukaan, mikä työelämässä on sattunut olemaan. Mutta tällä me ollaan saatu niin kuin semmoinen joustava malli, joka ei sido liikaa resursseja ja sitten tuo sitä osaamista sekä kentältä esille, että sitten meitä kaikkea sitten niin kuin opettaa ja tuo sitä vuorovaikutusta ja synergiaetua semmoista, jota ei ehkä sitten näillä muilla tavoilla syntyisi. Mutta lähdetään katsomaan nyt, että mikä tämä meidän esimerkki tässä oli, niin jos herää kysymyksiä, niin näistä voidaan sitten keskustella. Joo, tuossa on vielä vähän jonkun verran tuohon äskeiseen, mitä Riitta-Liisa jo puhui, mutta et varmaan se, että sen verkoston löyhän ja vapaamuotoisen verkoston yksi alkustartti oli siinä mielessä, että meidän täytyy tutustua toisiimme ja saada vähän kiinni siitä, että mitä kaikkia tarpeita ja tilanteita AMK-kirjastoissa tiedonhankinnan ohjauksen ja opetuksen ja minkä vaan tiedon käytön suhteen onkaan. Et siihen meni tietenkin jonkin aikaa, mutta
täytyy olla kyllä iloinen ja kiitollinen siitä, että ammattikentällä se sellainen innostus nousee nopeasti ja sitten lähdetään matkan tekemään asioita. Ja ne, että niitä lähtöpaikkoja tai tavallaan lähtötilanteet oli hyvin erilaisia, että oli näitä tarvelähtöisiä, että me tarvitsemme semmoisen materiaalin, siihen pitäisi ruveta tekemään. Mutta oli myös näitä, että oli jonkinlaista osaamista syntynyt johonkin kirjastoon tai jollekin ihmisille. Oma mielenkiinto oli kohdistunut johonkin teemaan, ajankohtaiseen aiheeseen, jossa tunnistettiin semmoisen materiaalin tarve. Ja ehkä tuosta haluaisin vielä korostaa oman tyyppisesti niin kuin semmoista vapaaehtoisuutta, vapaamuotoisuutta, että nämä pienryhmät organisoituu sitten ja suunnitteli sitä omaa tekemistään, omien aikatauluja ja tavoitteiden ja mahdollisuuksiensa mukaan. Se on tietysti tilanteessa pikkusen ehkä haastavaakin, koska ne, sanotaan sellaiset, että kalenteroinnit ja tyhjän tilan ja semmoisen vapaan tilan löytäminen ei aina sitten tietenkään osu samaan kohtaan. Mutta kuitenkin kun ajateltiin niin, että me emme halua haukata mitään valtavan isoa palaa heti kerralla, että lähdetään tutkimaan, mikä tämä homma on, mitä me saataisiin aikaan. Ja se pienimuotoisuus on mun mielestä siinä mielessä se hyvä verrattuna tuommoiseen isoon verkkokurssiin, mitä Riitta-Liisa tuossa jo sanoi, että sen ylläpito ja ajantasalla pitäminen on meille mielekkäämpää ja helpompaa, jolloin ainakin itse koen niin, että sitä kautta myös se materiaalin laatu pysyy ajantasaisena ja ajankohtaisenakin mahdollisimman hyvin. Eli yksi vähän ehkä itsekäskin ajatus, pedagogiikkaryhmä ei pysty tekemään itse kaikkea. Me haluttiin ruveta etsimään meille sellaista kehittäjäkehää, tekijäkehää meille niin kuin kumppaniksi tähän oppimateriaalien tuottamiseen ja ideointiin. Ja tämä AOE tuli sopivassa saumassa, että se lähti tuli niin, erittäin sopivasti. Tämä tuli just nappiin tässä. Kirjoitin vielä sen ylös tuossa, että silloin meille tuli eräänlainen myös semmoinen halu testata sitä, että kokeillaan kuinka meille työ osuu siihen ja meillä oli niin kuin alusta olemassa sitten siihen, miten sitä valmista tuotosta voisi viedä. Mutta noista muista teemoista varmaan myöhemmin lisää, mutta katsotaan tämä meidän keissi. Kaisan vuoro Joo. Sitten. Eli nyt sitten siirrytään ruohonjuuritasolle ja kaksi kommenttia noihin edellisiin puheenvuoroihin, että nimenomaan tämä tämmöinen mikrooppiminen ja pienten kokonaisuuksien tuottaminen sinne AOE:hen, että siellä on paljon esimerkiksi infograafeja kaikille sopivista tiedonhankinnan ohjauksen sopivista aiheista, joita on helppo omaan jakaa ja omaan opetusmateriaalinsa upottaa. Ja sitten toinen, mitä Leena sanoi, oli toi, että oli tämmöinen kiinnostuksen aihe, että esimerkiksi tämä meidän ruohonjuurikeissi niin syntyi tämmöisestä, huomattiin, että me olimme vähän niin kuin huolissamme siitä, että miten opiskelijat nyt tässä valetiedossa on, että tässä valetiedon maailmassa alkaa toimimaan ja miten se sitten näkyy heidän tiedon hakemisessaan ja käyttämisessään erilaisissa niin kuin oppimistehtävissä ja muissa. Eli meille syntyi sellainen huoli ja me ajattelimme, että jotain meidän tarvitsee tehdä. Ja kuvakaappaus siitä meidän materiaalin etusivusta ja tuosta infograafista. Ja tässähän lukee, että nimenomaan materiaalin tavoitteena on kiinnittää opiskelijoiden huomion siihen, kuinka valheellinen tieto leviää internetissä, miten tällaista tietoa voi tunnistaa ja mikä on oma rooli tiedon tuottajana ja kuluttajana. Ja me nimenomaan haluttiin, että meidän pitää löytää semmoinen näkökulma, että jokainen kokee sen omalta kohdaltaan ja niin kuin omakseen. Ja siinä olikin sitten vähän miettimistä. Tällä hetkellä kävin tänään katsomassa, oli 717 näyttöä ja 562 latausta, ja me olemme tästä näistä luvuista hyvin ylpeitä. No niin, vaihdatko Dian? No vaihdan. Ja nyt kun tässä on nyt puhuttu tästä yhteistyöstä, ja sehän meidän yksi teemana on, niin miten tämä meidän kokonaisuus syntyi tämmöisen pienryhmän yhteistyönä, kun kaikki olemme kuitenkin
tällä eri puolilla Suomea. Ja suunnittelu alkoi 2022 ja siinä niin kun tämä meidän huoli halusi sen opiskelijoiden näkökulman, sen ideoinnin ja jäsentelyn. Ja mietittiin, että mitä me oikein löydetään se opiskelijan näkökulma. Ja minulla on quote meidän yhdestä muistiosta, joka oli itse, keksittiin lankamateriaaliin, mitä erilaisia kysymyksiä opiskelijat ovat esittäneet tiedon luotettavuudesta. Painotus opiskelijan ja opiskelun arkipäivän ongelmatilanteissa. Eli me jotenkin todettiin, että me kaikki ollaan niin siinä opiskelijoiden kanssa rajapinnalla, ja varsinkin Leenalla ja mulla on paljon ohjauksia, niin mehän sieltä ammennetaan sitä näkökulmaa ja niitä ongelmatilanteita, mitä siellä reaalielämässä opiskelijoilla on. Ja toinen näkökulma tietysti tässä tai ideonissa oli, että pitää soveltua sekä itseopiskeluun että lähiopetukseen. Tämän jälkeen pedagogista käsikirjoitusta ja tietysti siinä niin kuin ydinasia tämmöisessä, varsinkin kun on myös itseopiskelumateriaali, että miten, millä keinoin motivoidaan ja pidetään kiinnostusta. Ja meillä koko ajan oli siellä taustalla ne näkökulmat, oma kokemus, ammattikorkeakouluopiskelija ja sitten niin kuin se opiskelu. Ja nimenomaan sitten se, että se sitoo sillä lailla, että on tasapaino tämmöisessä materiaalissa pitää olla, että sun on aktivointitehtävää ja tutkittua tehtävää. Ja me sitten lähdettiin rakentamaan niitä osioita sillä tavalla, että ne vähän niin kuin jokaisessa olisi kysymyksiä ja tulisi alkaisi siitä omasta itsestä ja sitten se lähtisi lähenemään tämmöiseen tutkitun tiedon tarkasteluun, että pysyisi mielenkiinto siinä yllä. Ja toinen juttu, mikä on äärettömän tärkeä ajatellen kognitiivista saavutettavuutta, on tämmöinen rakenteen toistuminen osioissa. Meillä oli aina tämmöiset aivokuvat, esimerkiksi tämä sininen, mikä on tässä diassa, oli kohdassa orientoidu pohtimalla, miten toimit. Siinä oli aina teoriaa, ja siinäkin me niin kuin siinä kielessä haluttiin, kielellisessä ilmaisussa haluttiin puhutella, kun, että mihin, tässä on vain esimerkkejä, mihin havahdut, epäilyttääkö. Eli me haluttiin, että tämä materiaalia katsova kokee, että häntä puhutellaan jollain tavalla ja hän haluaa sit vastauksia niihin asioihinsa. Toinen on sitten syvennä ja testaa, joka aina myöskin toistuu ja sen aivokuva on seuraavalla tialla ja oli tämä aktivoivia verkkotestejä sitten siinä. Mutta tätä toistuvat ikonit, toistuvat rakenteet ja sitten semmoinen tietty puhutteleva muoto jokaisessa, että se tyyli myöskin säilyy, niin rakensi semmoista ehjää kokonaisuutta. Joo. Nyt voidaan vaihtaa. Voidaan vaihtaa. No mitä sitten käytännössä kävi? Että toi oli niinku se, että mitä me haluttiin, päätettiin, että se tuotos, minkälainen pitäisi olla, mutta nimenomaan, että meillähän kävi sillä lailla, että kun me oltiin ajateltu tämän materiaalin tekemistä ja oltiin jo tehty sitä jonkin aikaa, niin yhtäkkiä informaatiovaikuttaminen ja disinformaatio niin sanotusti räjähti. Sitä tuli joka tuutista. Asia, josta oli puhuttu välillä pikkasen siellä sun täällä, mutta siitä tuli niin kuin jokapäiväinen puheenaihe. Mä ajattelin, että apua, että me emme pysty niin kuin jäsentämään sitä asiaa, ellei me nyt pysähdytä ja otteta haltuun, että mitä tämä tarkoittaa nyt opiskelijoiden näkökulmasta. Ja sitten me kirjoitettiin Creodiin, joka on ammattikorkeakoulun lehti, että tämmöinen juttu kuin informaation vääristyneet kasvot ja happamat ilmentymät. Ja samalla kun me kirjoitettiin tämä, niin kuin me oivallettiin ne kohdat, mitä opiskelija kohtaa, ja silloinhan me saatiin ne kokonaisuudet, että uutiset, kuvat ja videot, numerot ja tilastot, tieteelliset artikkelit. Kun esimerkiksi saalistajalehdet, niistähän tietyissä piirissä toki tiedettiin, niistä kukaan puhunut yhtäkkiä, saalistajalehdistä puhuttiin joka paikassa esimerkiksi. Näin. No sitten jokaisella meillä on omat vahvuus, oli osioiden työnjako, mutta kun rakenne oli selvä, niin oli helppo sitten myöskin ristiin kommentoida ja tuoda niitä omia näkemyksiä tämän siihen osioon, mikä jollain toisella oli vastuussa. Että
että tässä se osaaminen jakaminen oli oikein siis semmoista mukavaa. Ja tähän luotettavuuteen liittyen, mikä oli hauska, kun Terhikin mainitsi, niin oli aikamoinen tiukka seula valita tämmöisistä linkit luotettavista ja pysyvistä verkkolähteistä. Kyllähän jotakin tunnista valettiin, tai tunnistaa, onko kuva feikkityyppisiä testejä vaikka kuinka. Mutta kun meidän täytyy pysyä semmoisessa, että ne ei olisi, että me tiedetään, että ne on kunnon lähteitä, ja sieltähän sitten nousi, että esimerkiksi oli muutamia tuonne Yle Oppimisella aivan loistavia, että linkitettiin sitten niiden lähteisiä ja vastaavan tyyppisiin muihin, mutta siinä oli semmoinen luotettavuuden arviointi aika tiukkaa, mutta sitten me lopuksi huomattiin, että tämmöisessä yhteistyössä, varsinkin kun se tehdään ihmisten kanssa, jotka eivät pysty tapaamaan helposti, niin kyllä tällainen yksi päivän työpaja oli äärettömän tarpeellinen. Tällaisia ei sille voi mitään, mutta kyllä ihmisten välisiä brainstormauksia tarvitaan, että ollaan face to face, rakennetaan siltoja, jaetaan niin kuin sitä, brainstormataan, että tässä verkkomaailmassa niin ei ihmisten tapaamista ja keskinäistä vuorovaikutusta kuitenkaan voi sivuuttaa ja sen merkitystä. No lopuksi oli sitten julkaisumuotojen valinta ja julkaiseminen, ja hauska tuossa myöskin Terhi mainitsi tuon päivittämisen, että sehän oli meillä ajatuksena helppo päivittää, täydentää tarvittaessa, ja nythän tämän materiaalin julkaisemisen jälkeen tekoäly on tullut niin kuin aivan puff, ja me on keskusteltu, että jossain vaiheessa päivitetään sinne myöskin tekoälysisältöä, koska silloin se pysyy ajankohtaisena ja samalla tarkistetaan muutenkin. Ja tämmöisessä julkaisumuodoissa niin käyttäjien näkökulma on mun mielestä, tai on niin kuin se lähtökohta, ja tämän PPn PowerPointin voi jakaa osiin ja infografia upottaa verkkomateriaaleihin, ja siinä on sitten helppo sitä omaa, esimerkiksi infograafisesta omaa kokemusmaailmaa tuoda helposti esiin. Ja toki kaikille avoin ja helppo löytää. CC-lisensointi jäi nyt tästä listasta, mutta tietysti kun on kaikille avoin, niin ajattelee, että se ei ole itsestään selvästi meillä sisältyy siihen, niin ae.fi, loistava, miten Riitta-Liisa mainitsi. Ja sitten kun ne näkyy myöskin FinnaFissä, niin se löydettävyys vielä niin kuin lisääntyy siinä. Lopuksi toki materiaalin tekninen toimivuus, ja sitähän tulee sitten päivittäisessäkin katsottua. Ja saavutettavuus kuntoon, kognitiivinen saavutettavuus oli meillä koko ajan mielessä materiaalia rakennettaessa, mutta näitä katsottiin sitten, että WCAG-kriteerit kaikki täyttyy. Infograafilla on tekstivastineet ja kaikki muutkin kaikki tekniset ominaisuudet, mitä lainsäädäntö meiltä vaatii. No niin, Leena jatkaakin tästä. Joo, ja mä voin vielä kommentoida tuota sisällön tuottaminen osiota, että kyllä toi Creodin, toi pysähtyminen, mitä Kaisa sanoi, että se oli kyllä aivan välttämätön. Musta tuntuu, että me oltiin menossa kohti niin kuin tätä, että joo, nyt tehdään oppimateriaalia, tästä se näin syntyy, mutta kyllä se tilanne oli tosiaan, se oli aika kuuma ja tuntui, että joka puolelta repii tämä ilmiö. Et meidän piti oikeastaan laittaa vähän jäitä hattuun myös sen takia, että me tehdään tätä nyt ammattikorkeakouluopiskelun kontekstiin. Ja mietittiin aika usein, tai musta tuntuu, että mä ainakin halusin jotenkin koko ajan, mulla tuli palaute, hei, mitä se sairaanhoitaja-opiskelija, A, se insinööri, O, tradenomi, mitä se miettii tällaisessa kohtaa ja minkälaisiin tilanteisiin hän voi siinä omassa opiskelun tiedonkäyttöarjessaan havahtua ja törmätä. Että se oli aivan välttämätön, että me saatiin jäsennettyä, me saatiin ehkä kiinni myös niistä meidän omista sellaisista intresseistä paremmin meidän kolmen kohdalla. Meitähän oli tässä myös neljäs henkilö alun pitäen, mutta sitten hän vaihtoi työtehtävää, niin jäi tästä sitten pois, mutta Erika Hamkista oli myös mukana alussa. Ja sitten komppaan kyllä toi, että toi oli superpäivä. Se oli joku perjantai, tultiin Tampereelle, se oli superperjantai, vaikka se ei ollut tuntimäärältään se meidän työskentelyaika, ei se ollut kauhean montaa tuntia, 4-5 ehkä, että olisi varmaan se
työpäiväkin, mutta matkojen takia siihen ei pystytty. Mutta se oli ihan tarpeellinen, että me oltiin saman pöydän ääressä ja katsottiin sitä materiaalia ja sitä käsikirjoituksen kulkua sitten yhdessä, koska se loi meille semmoisen vahvemman yhteisen ymmärryksen sitten siitä kokonaisuudesta, miten se etenee, mihin pitää lisätä asioita, mitä pitää siivota poistaa. Se tehtiin aika lailla siellä tekemisen, sanotaan ei nyt loppupuolella, mutta keskivaiheen jälkeen. Et meillä oli jo sellaista niin kuin, materiaalia siellä aika paljon, ehkä ideoita vähän liikaakin. Niin, se koosti kaiken, että me saatiin siitä sitten hyvä jatko siihen loppuun asti, että se jotenkin tiivisti ne asiat. Että ilman sitä päivää me oltaisiin varmasti paljon kauemmin harhailtu sitten siinä kaiken keskellä. Eli hyvä pointti siinä, että on se tekee sitten yhteistyötä niin kuin missä kontekstissa tahansa, niin kyllä semmoinen brainstormaus on ihan uniikkia kyllä. Tilanteessa kuin tilanteessa. Mutta sitä ennen meidän kaikki tapaamiset oli ollut verkossa, Teamsissa, ja me käytettiin yhteisenä alustana, taisi olla, oliko meillä Driveen, koottiin ensin ideoita ja palasia, ja taisi olla Googlen tällaiseen esitystyökalun, sitten lähdettiin kokoamaan sitten myös sitä ihan kokonaisuuttakin, että sinänsä se meni hyvin ja ne meidän tapaamiset oli kestoltaan varmaan semmoista 1,5 tuntia aina kerrallaan. Eli intensiivisiä tietoiskuja ja itse kirjoitin tuohon, että kyllähän se vaikka sellaista vapaamuotoisuutta ja väljyyttä hyvä olla, niin aina ne tapaamiset on niitä tärkeitä tämmöisen väljämuotoisemmankin projektin etenemisen kannalta, että siitä syntyy sitä deadlinea ja sellaista rytmiä. Eli tuossa vielä koottuna vähän väriläiskien avulla niitä ehkä meidän sellaisia highlightseja ja huomioita, mitä me halutaan vielä jakaa. Et ehkä toi tekemisen ja oppimisen verkostomainen työskentely, nopea, ketterä, vaikka se on valtakunnallisesti, siis maantieteellisestikin laajaa ja levittäytynyt ympäriinsä. Eli siellä tapahtuu sitä oppimista yli organisaatiorajojen. Et me kolmikko ollaan nyt sitten ihan pääkaupunkiseudulta, minä tästä läntisestä Suomesta ja sitten pohjoisemmasta Suomesta sitten yksi edustaja, aika leviätte sinänsä ollaan. Ja silloin tämä lopputulos myös, mikä on yleensäkin näissä meidän tuotoksissa, niin hyödyttää laajasti koko kirjasto ja myös koulutuskenttä. Että eihän nämä materiaalit ole sellaisia, joita pelkästään tiedonhankinnan ohjauksessa, opetuksessa ja kirjaston tuottamissisällöissä voi käyttää, vaan totta kai laajasti. Toi meidän verkosto ylipäätään, nopea tapa tarttua niihin ajankohtaisiin teemoihin. Että kyllä tässä varmaan sellainen idean moottori ja äitihahmo on ollut Kaisa, että hän pohti tätä valetietoa ja kaikkea siihen liittyvää ja sai sitten meidät muut innostumaan tähän tekemiseen. Luova, sopivasti raamitettu työskentelytyyli sopii varmasti meille monille, ei varmaan kaikille, mutta kuitenkin tällaiseen, kun tiedetään, että se oma työarki on täynnä sitä sellaista tuttua oman organisaation työtä, niin siihen pitää jollakin lailla ehkä sitten sitä väljyyttä ja luovuutta tuoda mukaan sitten näiden tapaamisten ja tavoitteiden kautta. Ajankäytön suunnittelu versus joustavuus. Vähän projektista, tavoitteesta riippuen sitten, kuinka tiukasti sen haluaa aikatauluttaa tai kuinka väljesti siitä lähtee matkaan. Että musta tuntuu, että oppimista tapahtuu, onko suunta sitten tällainen tiukka raamitettu vai vähän väljempi. Ja tämä keltainen laineileva lippunen tuossa, niin se virkistyminen myös, eli se arkinen työyhteisö saa rinnalleen laajemman asiantuntijaporukan, työyhteisön, jopa sellaiset niin kuin työystävät oman kotiorganisaation, oman työorganisaation ulkopuolelta. Ja pidän sitä ainakin itse äärettömän arvokkaana asiana.
moniammattikorkeakoulu kirjastossa työskentelevä tai tuntee ja tietää sen, että meillä on aika niukat ja pieniäkin yksiköitä ja vähän henkilökuntaa. Et silloin kun me saadaan pieniä tuommoisia hengitys- ja tekemisaukkoja sinne oman työpöydän ulkopuolelle, niin se tuo oppimisen mahdollisuuksia ja se myös saattaa vauhdittaa sitä kehittämisen työtä, mitä sitten pitää tässä organisaatiotasolla ja koko verkostotasolla tehdä. Hyvä. Mutta tuossa äsken tuli jo, että moni asia loksahti kivasti paikalleen ja AOE-arkiston alustan syntyminen, rakentuminen, se oli sopivassa vaiheessa siinä, kun sitten me näitä tehtiin. Kiitoksia tässä kohtaa ja